Käydäs kurkkaa, sieltä tulikin nyt autoja pihaa ja siellä on se meidän crowdi. Käydään katsoa mitä kaikkea sieltä nyt tulee. Siellä on yksi komea lasti tullu. Toinen se tulee vielä tänään ja kurkataan mitä kaikkea tässä setissä tuli. Siellä on Estimaa, sitten on Mark Kakkosta, toi on toimeksiantona tullu. Sieltä löytyy Aristoa, Haltetsaa, Aristoa, Leviniä, Aristo, meidän kruunu ja toinen kruunu tässä alhaalla, niin nää tulee myyntiin. Laittakaa ihmeessä, kyselyä tulee, jos kiinnostaa. Crowni saatiin tosiaan tosta alas ja nyt se on tässä tontilla, siihen pitää hakea löpöä ja vaihtaa akku. Ja sieltä me tulikin heti seuraava satsi. Siellä on STI Impua, Landcruiseri, Toyota Sienta, sit siinä Subaru Pleo, toi keltainen G-auto, Honda Life G-auto. Sitten oli mikä se oli nyt nimeltään, joku Mitsuavaakaan vai mikä liian olikaan. RB1:stä, Odysseyta ja sitten Legacya ja punainen Euro R. Semmoset tuli vielä lisäksi tässä. Nyt on tontilla muutama auto. Ihan täynnä on. Paikat on, siis täällä ei ole niinku ruudun ruutuukaan tyhjänä. Kurkataan tonne sisälle. Tsekataan, mitä kaikkea täällä on. Täällä on niinku sisätila ihan täynnä autoja. Eilen kävi asiakas ihmettelee vähän kubeen ja tuli puheeksi toi mun SMX tuossa tien varrella. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että SMX on myyty ja lähtee tuosta uudelle omistajalle. Ja siinä on meillä uusi omistaja tiedossa. Iloinen omistaja. Iloinen omistaja. Joo, siitä tosiaan SMX nyt lähtee liikkeelle ja tää tuli vähän puskista itselleni kans. Katsotaan, kaveri ei käynyt edes koeajaa autoon, niin nyt on eka kerta kun menee oikealta ohjattavalla autolla ajelemaan. Ja tuli tämmönen vähän matalampi yksilö heti tosta alle ja ei siinä. Onnittelut uudesta kiestä ja sinne nyt lähtee. Crowniin mä heitin nyt Vanteen talle. Alustasarja mä isken siihen varmaan tossa viikonloppuna lauantai-aamulla. Sit saadaan pikkuhiljaa sekin näyttää hyvältä. Tsekatkaa miltä näyttää. Käydään vähän myöhemmin sit läpi, et minkä näköinen tää kaikki puolin. Ihan ensimmäiseksi pitää käydä tankkaamassa. 75 534 kilometri, kun tää tätä nyt saapuu. Ihan ensimmäiseksi tankkasin auton. Nyt näyttää toi mittarikin ihan eri lukemaa. Ja nyt kotiin päin. Mulla on täällä ilmansuodatin ja raitisilmansuodatin ja tulpat. Mä vaihan tulpat ja öljyt tossa lauantaina. Mäkäläiset vois nyt vaihtaa nää suodattimet tonne. Pelti tosta auki. Vedä pahvi. Noin, siinä on uusi suodatin. Tää on aika simppeli vaihtaa. Täällä alla on sit suodatin. Tää näyttääkin jo vaihtokunnossa olevalta. Tää menee ihan roskiin. Yhdellä kädellä tässä on vähän hankalampi. Siellä on nyt toi paikallaan ja ei siinä olekaan sen ihmeempää. Kansi vaan tosta paikalleen ja tää kaveri saa lähteä tästä. Noin. Ja tosiaan ilmansuodatin on siihen vaihdettu, se ei ollut sen vaikeampi homma. Myyntikuvissa, kun tämä auto tuli, siellä kyydissä oli toinen maski valkoisilla kehyksillä, mutta tämän kuljetuksen aikana se on tuolta kyydistä pöllitty pois, eli se on ihan niinku viety. Sitten meillä on tässä tämä raitisilmasuodatin, ja se on meillä täällä. Hanskalokero tuosta alaspäin, otetaan tuolta kaikki paperit vekeä. Täällä on semmonen luukku, katsotaan tuosta väliseinä pois. Sitten oli toi kansi ja sitten tuolla toi tommonen luukku ja sen takana on toi raittari. Eli tuolta noin toi. Ja siinä on meillä raitisilmasuodatin. Siinä meillä uusi paikallaan ja tää vaan työnnetään tonne ja noin. Eli tonne menee ja sinne naksahti. Sitten tulee toi luukku tohon päälle ja sitten tää levy. Noin, se on siellä paikallaan. Sitten on tää taso. Se on nyt paikallaan siellä. Sitten meillä on oikein huoltovihko täällä. Pitää tutustua myöhemmin siihen. Kaikki papereita messissä tuolta Japanin päästä. Noin simppeli oli vaihtaa tuo ilmasuodatin ja raitisilmasuodatin tähän autoon.
Eli joo, mä oon nyt kokonaan purkanut tämän sisustan täältä. Tästä näkee vähän, että tässä kaikki nämä muoviosat on irti. Päästään tuonne iskaritorniin käsiksi. Se on nyt teipattu, suojattu, koska mä pesen tuot sisäpuolet lokarit. Sisälokarit on ottanut kokonaan irti. Kaikki nuo muovit, mitkä tossa on, ja kaikki kiinnikkeet. Nyt mä pesen sen kokonaan tosta. Sitten kun se on pessu ja kuivunut, mä vedän sinne kanssa sitä vasaramaalia sitten päälle. Ja sen jälkeen isken WC:n alustasarjan alle. Ei siinä se ihmeempää. Nyt mä pesen ja annetaan kuivua. Joo, eli pyöräkotelota tosta harjalla nyt pesty ja ton näköinen nyt on toi sisälokari. Ihan puhdas peltinen, ei minkään näköistä ruosteen alkuun missään. Me käydään Benku ja Inkakaa tuolla kaupassa. Käydään hommaamassa tonne olkkariin vähän isompaa taulua, eli telkkariin. Sen aikaa saa nää takapyöräkotelot tossa kuivuu. Sit kun mä tuun backiin, niin mä katson onko se kuivunut. Sit rupee levittää maalia siihen päälle. Sit kun maali on vedetty ja se on vähän aikaa kuivunut, niin sit mä isken tätä BC-tolpat tonne taakse paikolleen. Ja sit rupee siirtyä tonne eteenpäin. Mä en tiedä mitä kautta sillä nyt menee, että mihin asti mä pääsen, mutta mä tuun huomenna sitten jatkaa sitä. Me lähdetään nyt sinne kauppaan. Päädyttiin tällaiseen 70-tuumaseen LG:n tota telkkariin ja onneksi otettiin tää Elgrandi, niin saadaan tää hyvin mahtuu tonne. Benkku ja Inka lähti nyt himaan päin. Mä jäin tekemään nyt autoa, kello jo kohta 9:30 illalla. Koitan saada tätä jollekin mallille ja sitten huomenna aamulla jatkaa. Mä teinkin eka niin, että mä suojaan noi kotelot. Isken sitten takaiskarit paikolleen ja tsekkaan miten tätä etupäätä lähtee tänään tekemään. Nyt olisi vasemmalle taakse, tänne pyöräkoteloon on vedetty maalit päälle. Ja hyvät näyttää ja seuraavaksi sitten toinen puoli. Täällä meillä on tää toinen puoli ja siihen sitten seuraavaksi sama homma päälle. Siinä meillä olisi takaiskari ja siinä on orkkis vieressä ja ton tilalle toi tulee ja sen mä säädän sitten auton alla siihen korkeuteen, että rengas ei ota kaareen kiinni. Sitten vielä ajomukavuus säilyy Inkalla, kun vetelee tuota työmatkaa. Tonne mä sujautin nyt ensimmäisen iskarin paikalleen ja totahan säädetään sitten sillä lailla, että tosta löysetään ja tosta pyöritellään sitten ylös tai alas. Täällä toisella puolella on sit jäykkyyssäätö, joka säädetään tästä, että haluatko sen alusta jäykemmälle vai pehmeämpää kyytiin. Tohon sit myöhemmin vielä suojapussi päälle, niin suojaa noita kierteitä, niin on sitten jatkossa, jos tarvii säätää, niin pystyy paljon helpommin säätämään, kun ei ole mitään siellä jumittamassa. Maali saa vielä jonkun aikaa kyllä kuivuu. Huomenna heitän sitten kaikki noi sisälokarin muovipalat sinne paikolle ja sitten on sisälokari vielä sinne. Nyt mä laitan tonne toiselle puolelle kanssa iskari paikolle ja rupee sitten sovittamaan sitä korkeutta tänne taakse. No niin, nyt mä oon sen vertaan tehnyt, että mä oon takana säätänyt ton alustan ja nyt mä teen tota etupäätä. Sitten kun mä oon saanut kaikki tolpat laitettu, niin säädetään sitten kohilleen. Mä oon etutolpat ottanut pois, purkanut täältä sisältä kaikki noin muovit ja sitten äsken mä pesin täältä edestä molemmin puolin. Etutolpat on otettu veke. Se on nyt pesty ja nyt se saa kuivua tuon syön yli. Mä lähden tästä nyt kotiin päin, kello on 1:30 ja rupee väsymys painaa. Mä pakkaan kamat, lähden himaan nukkumaan joksikin aikaa ja aamulla sitten herätys ja sitten tänne tekee tätä autoa jonkun aikaa ja sitten työpäivää perään. Huomenna saan nää pyöräkotelot aika lailla tehtyä ja iskarit alle ja katsotaan sitten minkä näköinen kokonaisuus sieltä sitten loppujen lopuksi tulee alusta ja vannesetillä. Tähän ei nyt sen ihmeempää niinku muuta ulkonäöllistä seikkaa haeta, tää on ihan käyttöauto. Ajatus on se, että se näyttää hyvältä. Ihan vähän ennen 7 oli herätys ja sitten heti telkkari autosta ja telkkari paikolle ja nyt se on siinä ja mä lähden tästä nyt sit laittaa sitä autoa. Nyt mä oon tosiaan tässä aamulla etupyöräkoteloihin vetänyt ne maalit päälle molemmin puolin. Täällä sama homma. Ja sit laitoin kaikki verhoilukilppeet tonne takakonttiin paikolle. Se on siellä nipussa. Seuraavaksi sit mä rupeen laittaa noita etutolppia sinne paikolle ja lasken sen alas. Laitan tänne takapyöräkoteloihin noi sisälokarit ja nää kaikki muovihilppeet, mitkä sinne kuuluu. Taakse nyt on muovit kasattu ja tähän oikealle eteen kans laitettu BC-suojapussi tossa tolpan ympärillä. Nyt vielä yksi pyöräkotelo. Nyt on sunnuntai-ilta. Mä kävin tekemässä nää ajovalomuutokset. Mä ajattelin, että huomenna
huomenna voisi sitten katsastaa tämän auton ja katsoa sitten, että meneekö se ykkösen läpi ja onko siellä mitään ihmeempää. Itse autoon voisi nyt palata. Tosiaan siitti oli tässä 4A-kreidillä, eli helvetin hyvässä kunnossa. Nyt se on vähän likainen, mutta täällä ei ole siis oikeastaan jälkiä missään. Tää oli siellä merkattu siinä käännöksessä, täällä tämmöset jotkut painaumat, mut tota ei oikein tosta huomaa. Ei siinä oikeestaan kaksikymppiset noi Workin vanteet, siellä on BC Racingin alustasarjaa siellä alla. Tän näkönen peli ulkoota. Kurkataan vähän sisältä, minkälainen on. Tosta nyt on sisältä musta nahkasisusta, näyttää hyvältä. Ja tosiaan tässä mallissa on toi tyyppivika, kojelaudan halkeama. Tässä on tosiaan täältä, tuolta, tosta, tuolta ja tuolta kulmasta. Mut ne ei nyt oo semmosia, mitkä haittais kauheesti. Koitan jollain tavalla jossain vaiheessa fiksata, että ne ois enemmän piilossa. Mutta oli 75 000 ajettu, vakkari löytyy, kaikennäköistä säätänappia. Soittimen mä jossain vaiheessa asennan tähän alle, tän tilalle. Siihen tulee sitten näytöllinen soitin. Sähköpenkit on. Mitä tässä nyt lähtisi esittelemään sen ihmeemmin? Täällä on niinku luukkua. Katsotaan takaata. Takaata tän näkönä. Siellä benkun istuin nyt väliaikaisesti tolleen päin kiinni. Täällä tää ite rautalanka, millä oli toi maski kiinni, niin tän voi kyllä hei vaan mennä. Vietiin tosta huolimatta pois kyydistä. Tosi mukava penkit. Kattoluukku löytyy tästä mallista. Kurkataan tonne takakonttiin. Siellä SMX:ssä parit retkijakkarit ja apuvirtakaapelit. Hyvin on tilaa tuolla. Peruutuskamera löytyy. 3-litrainen V6 ja 6-vaihteinen automaattiaski. Kulutus on maltillinen, siitä huolimatta vaikka olisi iso kone. 257 heppaa olikohan tässä nytten ja takavetonen. Tosi mukava peli. Muutama päivä ajelu ees taas Hyvikäältä tänne Vantaalle. Sen näkönä. Toivottavasti huomenna sit tulis lehmä tähän ja pikkuhiljaa sitten hommat etenee. Mut mä lähden rullaa tästä nyt kotiapäin ja katsotaan huomenna, että tuleeko sieltä lehmä. Hyvinkäälle päin rullaamaan. Maanantaipäivä, työpäivä on ohi. Mä kävin katsastamassa auton. Auto meni ihan moitteettomasti läpi, ei ollut mitään ihmeempää. Vanteet ja alusta myös otteessa. Ja nyt se on käytännössä peltikilpiä vaille ja sit mä sen huollon vielä teen. Öljytyly suodattimen ja tulpat vaihan sinne. Ja kaikin puolin toimivassa kunnossa oleva peli ja Inka saa sitten huomenna mennä täällä töihin. Itse pitäis miettiä nyt, että mitä sitä käyttöautoksi hommais. Seiserin piti olla viime perjantaina jo sataman puolella, mut se ei ollut vielä. Tullu, ei oo kuulunut vielä, että minä päivänä se tulee, mut lähiaikana ihan varmasti se on sitten täällä Suomen päässä. Sitten mä käyn hakemaan sen ihan itse sieltä satamasta ja katsotaan sitten, että minkälainen peli se on. Saa heittää kommenttiin vähän ajatuksia, että miltä toi crowdi vaikutti. Mä kiitän, että jaksoit katsoa tänkin videon. Me palataan taas ensi videolla ja se on tältä erää. Morjes!